No niin, lauantaiaamua vaan kaikille. Kello on jotain 7:30. Kyllä oli hyvä käydä aamusta juu kaupassa. Ei ollut minkäänlaista ruuhkaa ja oli niin mukava rauhallinen asioida S-Marketissa. Mitäs sieltä nyt tuli ostettua sitten? Siinä on ensi viikon eväät. Riittää hyvin ainakin viikoksi työmaalle niin sanotusti. Sitten pitää herkutella. Nyt on jäätelöä. Eilen söin 2 tällaista pakettia jäätelöä. Aatelkaa. Mä tänne melkein vetää kerralla. Läski syö kerralla tämän verran jäätelöä. Mut on herkkua. Tää on sellainen 40 euron kassi. Olishan tälläkin rahalla taas saanut vaikka olutta. Mut Laslo ennemmin herkuttelee. Että onko tässä nyt mitään säästöä, vaikkei tuota alkoholia käytä enää viikonloppuisin. No on se nyt ehkä pian säästö. Sitten jäis taas nää ostamat. Eihän näitä nyt kerralla syödä kumminkaan. Paprikat on aina loppu. Tällaiset pienet ostokset, Kiinan kaalia vähän lisää, sitten sitä herkuttelujuttua. Ai, meinas unohtua. Ruohosipuli. Rapea ruislastu. Nää on erittäin hyviä, on nää kuin kalliitakin. 2 euroa vissi paketti. Porvari eväitä. Sitten oli Funlight tarjouksessa. Näitä nyt en ottanut kuin 3, mutta tossa on 2 vielä edellistäkin. Ja näillä vähän aikaa pärjää. Ja vähän tommosta salaattia. Sitten näitä kalliita dippejä, mitkä on hyviä noiden ruislastujen kanssa. Koskenlaskija. Chilinmakuinen. Ai. Pikku eväät. Maksoi noin 38 euroa. Pullon palautusrahoitin oli vissiin 4 euroneista. Noin 40 meni rahaa. Tällaista pientä herkkua viikonloppu. Eiköhän näillä päästä viikonloppuun niin kivasti. Ei mulla taas muuta. Hiki siellä tuli Laslolla. Fliisatakki päällä. Housut jalassa. Helteet ovat alkaneet. Mutta onneksi on. Täällä on tämmöinen laite kennossa. Ai, kun tulee ihanasti viileitä ilmaa täältä. Ai, tämä auttaa. Ihanaa. Täällä ei tarvi hikoilla enää. Kattokaa, 22 on sisällä ja ulkona on yli 30. Mutta näihin kuviin. Hyvää viikonloppua lauantaita kaikille.